mennäänkö me nyt sitten vaan kaikki haamut läpittää? Ilmeisesti. Mistä me aloitetaan? Mennäänkö me järjestyksessä vai? Aloitetaan sieltä alusta. No, eli niin, vaan. Mennään ne mitä ei ole pelattu se leikki niin. Sieltä alusta. Eli Orisaanilta. Okei. No healers, low team damage. Peli ei tykkää meidän taktiikasta. Olemme healeri Orisena. Low team damage. Kolme Orissaa. Niin silleen, low damage. olen eri mieltä. Your safety greetings. Your safety greetings. Kauan ääni! Tänne näin! Vittu! Sori Ville. Hyvä, kun se levitti noin jalkan. Jep! Okei, Reino. Voi vittu! Kaikki tsarkkee sillä tosiaan. Me ollaan nyt näitä typeriä Reinoja, jotka tsarkkee sinne ja sitten odottaa hiiliä. Anteeksi, mitä kello oli? Kolme. Joo, älä rupee kattomaan sitä kelloa nyt. Oi oi. Ai vittu! Au! Tämä vastaan mä olin. Nää mitä vittua? Ei. Hyvä Ville. Meillä on Aivin kanssa hirveä luotto Villeen. Meillä on tosi hyviä tiimikavereita, kun me ollaan täällä vaan silleen. Moi me kuoltiin, terve taas. No niin, hyvä! Hyvä Ville. Hyvä. Voi ei! Nice. Sulla oli ultikin. Mä pelasin itseni possuun ihan no niin, Roadhog. Ei kun oliks... Oh fuck. Ei meillä possu ollut. Voi vittu. Ville on pelannut muutaman pelin. Muutaman. Possuakin. Ja mulla Hogi on niinku vähiten pelattu, jos ei lasketa niinku uusia hahmoja. Se on helppoa vaan. Koitat saada vihollisen hiilaamaan ja selkeen se voi tappaa. Roadhog. Kannattaako sun antaa näitä vinkkejä nyt tässä julkisessa? Vastapuolikin saa vinkkejä. Ampia Robi. Vitu sombreako täällä. No mitä vittua? Ei. Miten tipu kuoppaa? Mä pääsit tästä kun Aivi blokkaa. Sori, et oo lihava. Olet liian lihava niin. Ei täällä oo meisinkiä. Mitä? En tiiä. Mitä? Me niinku huukattiin se samaan aikaa. Ai. Siis se lähti tessallaan. Päätti, että tuonne menen. Okei, Apino. Tästä tulee mielenkiintoinen peli. Mä tykkään siitä, kun me lisättiin tota... Nyt kun me lisättiin tota aikaa, niin nyt me vaan niinku nallitaan vaan nopeesti, kun tiedetään jo mitä me tehdään. Vittu lakaa taas, mistä tää nyt tekee? Mä en niinku ymmärrä mitä Winstonin pitäis tehdä. No sähkötät vaan peikki. Aina nappii pohjas ja kato kaveriin. Tai ei kaveriin vaan niinku vihuun. Tai basically mitä tapahtuu. Hammond oli jäätä. Saaria. Hei, nyt meillä on taas sitten tasotettu nää tiimit, kun teillä on Ville ja meillä on Tessa. No ei sen pitää tasotus, on paljon parempi kuin minä. Näyttäähän tää karkilta tää ase. Kato, kun siinä on se, että mä pärjään sillä, sä osaat pelaa sillä ja Ville on haastunut sillä, niin sen takia se on niinku tasottunut.
rasa. Tänne näin! Voi vittu. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää, ei! Ei hätää! Kolme sarjaa vain vastassa, ei hätää! Hyvä oli Nalle Armeija. Mikä sitten? Bastion on ollut Doomsta. Sankret? Genji on ollut. Sankret, joo. Pässejä. Jep. Mulla ei oo sitä. Tai siis mulla on se skinni, mut mulla ei oo se päällä. No meillä on niin, meillä on pässiengi. Meillä on se kaattiini. Mulla on rottaskini. Tai rottameini. Varsinkin kun kaikilla on vielä oikeesti se hänni. Deepstick, deepstick. Okei, eli Mäkkä. Jos. Ei tää Mäkkä. Ei niin. Jotenkin sille. Meikin olisi hieno silleen, että pitää vaan käyttää sitä sen jääpuikkoa. Niin ettei sitä... Joo, snaippausta. Joo, snaippausta. Snaippi vaan. Mä käytän muutenkin meinä niinku vähän sitä jäädytystä, että mä snaippaan enemmän. Mäkin. Pelaa meitä. Silloin joskus mysteeris, kun pelaa meitä. Sama juttu kuin silloin joskus mysteeris, kun pelaa väkkäriä, niin... Joo. Mm. Mä oon erilainen. Sä oot se unique smoke. Yes. Sä et oo emo. Niin. Niin, sä et oo emo. Basically. En ole Black Swatches. Swatches. No ei! Sama! Apua! Ei! Ai just, mihin se kuoli? Au. Et ota mun helaa. Homma! Et ota! Kauhee! Ja kun se vie oikein siis sen helan. Lock! Mitä? Hei! Mihin te menit? Hei! Homot! Hei, mulla on pillin. Ammu! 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 Paljon! No, vittu! Paljon! Varo, ne tulee sun lähelle. Ai! Tekkä miten se lensi tohon maahan ton lätäkkeen. Okei, okay, pitääks meillä nyt ampua silleen, et ei saa käyttää ihmisiä eikä mitään muuta? Jääpuikkoja vaan. Pelkkii puikkoja, eli periaatteessa mä osaan vastaan. Pelkkii puikkoja perheeseen. Saaks käyttää self-healingia? Ei. Mulle se meni ihan kämmiseksi. Okei, ainoastaan puikkoi. Maus kakkonen vaan, ei muuta. Ja sit tietty Vastia. Maus kakkonen vaan, sinne vaan seisoo. Paikalla asia ampua. Tulisko tänne joku joskus? Se on seinää. Taas mä oon erilainen! Hei! Saako seinää käyttää? Ei mitään. Okay. Ei abiliteja. Hei, Reko! Nyt sun pitää hypätä alas, kun sä käytit abilityä. Oi ei. Harmi. Tässä on vaikea tässä aseessa, kun se kestää se ampuminen. Tää on niin vaikea, kun tiedät, sä on niinku vaihustamaisesti niinku käyttää se abilityä. Oh fuck! Vittu! Herra isä! Aaaa! Sori, Reko. Kyllä on ollut vähän helaa. Minun kyllä sukkuu. Hakee helapäkki. Varmaan te näette noin helapakit. Näette. Mä en näe niitä. Näkee. Hyvä, Reko! You can do it! Ei kun mä en näe niitä, mä en pysty käyttämään niitä. Varottakkana. Tää on hirveet huijaust. No mut siis, miten sä et mukaan nää kato, kun ne katoaa heti kun sen käyttää. Ne katoaa sit kun sen ottaa. Niin, sit ei, kun... ei. Mä en oo nähnyt niitä koko matsin aikana. No, what the fuck? Ei vaan, siellä saa pakaa. Taas te on te kaksi siellä, mitä vittua niin? Niin miten te kaksi ootte aina? Vittu, au. Ne pitäis laittaa samaan joukkueeseen. Niin pitää. Ensi kerran.
Nyt vittuneet. Ei kumpikaan. Niinku molemmat tarvisi yhden niinku headshotin ja se olisi siinä. Niin just, nyt me ollaan liian lovel täällä. Okei. Otetaanko me nyt se Fara, jos kertaa? Joku mä en ollut silloin aina. No, okay. Toi oli kyllä. Se oli niinku something else. Joo. Oh, joo, on by the way semmonen hahmo, mitä Ville osaa käyttää. No voi vittu. Ei se osaa käyttää kaikkea näköjään. Niin, niin. Ilmeisesti. Tätäkö näin, että Ville osuu ihan vitusti? Joka saatana hahmo. Ville on silleen, älä nyt kun en mä osaa tällä. Niin, tietokoneella osaa vähän erilaista, mutta... Ei osaa niin. Kylläpä se teille. Tietokoneella se on vähän erilaista, niin se on helpompaa tietokoneella kuin siinä vitun konsa. Tietysti mä valitsen tosta niinku Ville heti ekana tuon tapan. Ei saa ongelmaa. Mä tapan itseäni vähän. Joo, älä tapa itseäsi, please. Mä oon aina ensimmäistä joukossa, joka kuolee. Oh my god. Oh nice. Ville, sä petit mun. Kissa. Olet hieman tiellä siinä, et sä voi olla. Reaper. Okei, tässä on semmonen, että mä en osaa pelata tänne kuin ollenkaan. Osoita jaamu. Osasko Tessa pesata? Osaatko sä pelata Tessa hyvin Reaperiin? No. En ja... En. Mä rupesin vaan miettimään, että Reko ainakin osaa ja minäkin jonkin verran, niin... Niin, yhtä kun me kumminkin hävitään. Niin mä ajattelin kans, että on ihan saleen me hävitään nyt. Mitä kaikki nappeja sä painat? Okei, en näe. Apua! Ei ole vielä! Että millään logiikalta just jältä tuntuu. Ja mihin mä oon menossa? Apua! Nyt mä sit näen noin. Ei! Vitsi mä katsoin, että sä oot tiipä käynnä sen. Ei! Tiipä, joo. Saatiinko me käyttää siellä healingia? Joo, kaikkee. Ei kai nyt oo mitenkään. Ei näitä oo sanottu mitään. Vittu, missä kaikki on? Oho, ne menee jossakin ihan itsekseen. Tai mikä? Voi perse. Sori Tessa. Tykkää, kun sulla on toi murhaajas kiinni, niin sit sä oot tossa silleen... Voi vittu! Fuck! Seinän päin! Niin sit ympyrää! Sombra ei oteta! Sombra oli jo! Synnymetraasi! Symmetra! Sombra on kielletty. Eiks ollu aika hauska se Sombra? Tänne. Kukaan ei löytäny ketään! Meillä on sitten Peter B. Figure Skater. On. Reko. Reko on taikuri. Syytän sua. Ei mulla oo tota. Osta mulle, niin mä laitan sen. Miten mä voin ostaa sen skinin ja sulle kerron mulle? Lähet postis. Joo. Voi mennä hetki. Okei,
Herran jumala, sieltä vaan tulee niinku joka puolella noit lasereet. Sit saa silleen, mikään kukaan, mitähän. Joo, nimenomaan. No, Hattu lensi. No haista. Kun täällä on alhaalla, niin sun pitää heti päällä. Hyvä tässä, sä pystyt siihen. Tää herää 4 tunnin ja 7 minuutin kuluttua. Siis mä nukuin viimeinenkin tosi vähän, että rikki. Miten tää aiku kyllä menikin näin nopeasti? En tiedä. Okei, torppa. Voidaanko pelata sitä hammer-torppaa? Joo, pelataan hammer-torppaa vielä. Joo. Ihan parasta oli. Murhan nivoiset torpat. Tontut! Attack! Mä voin vaan kuvitella, että se kun tapahtui kunnon semmonen sisällissota joulupukin luona, niin tälleen se tapahtuu. Oho! Ai, vaan. Oho! Mä heitin vahingossa turretin. Ups. Nälkää tulkaa spawnille. Joo, ei saa tulla meidän spawnille. Eiku mähän voi rikkoa sen jo. Niin. Mä et pystyy. There they are! Niin missä? Hirveä tämmönen vaaniminen. Voi perse. 2-1 vastaan. Mä vaan katon, kun te juokset nuo päin. Goddammit. Juoksuinko se mun peräs vieläkin? Joo. Mä oot menossa. Mä oon tein ikään maailman matkan. Maailma... Mitä? En mä tiiä. Nyt on vaan. Niin, kenkä tehän? Apua! Teko autoa! No joo, mä saan teet joskus kiinni. Voi vittu. Ai Junni onnistu mihin. Tää on vitu hieno näkee tälle kolmannet persoonat. Niin on. Noniin, hyvä Tessa. Lyö niitä jakoavaimella. Nimenomaan. Tää on tyhmän näkee. Kamo. Sieltä tulee. Tähän pitäis laittaa... Patrisia kauhupeli! Tähän pitäis laittaa sun jännitysmusiikki. No niin, älä nyt juokse enää. Nyt on aika tappaa. Kill, kill. Mä fitin sen. Keskellä. Näin se siellä. Oikee. No niin. Se on siellä toisella puolella. Pyöritty ympyrä! Tappaa. Ei! Joo, ei et siittaa! Okei, nyt Tino Maker. Oltiinko Tracerit? Oltiin joo. Noniin. Mitä kohtaa? Hähä, mulla on Ville. Enkä pelkää käyttää sitä. Aaaaah! Pelottavaa. Tää on ihan hirveen stressaavaa. Ai. God damn it. Noni, ei oo Ville enää. Voi Ville. Ei voi jäädä. Mä en osaa pelata tätä. Mun mielestä videot vois ottaa niinku ihan uudestaakin. Joo, voidaan ottaa uudestaan. Mä en osu ees. Mennään ne
Aha. Mä en tehnyt mitään. Mut siis mennään nää loppuun ees tota videoa vaan uudestaan. Käydään nää supportit. Ana oli jo. Mut mä en ainakaan ollu se. No Ana sit. Ollaan sit Ana. Te veditte sitä silloin kun mä olin spektaamassa. Te veditte 22. Hähä, mulla on Ville eikä pelkkä käyttäjä. Sanoinko sitä joka kerralla? Joo. Valitettavasti Oona, sä luot sä mutet painit, että tää menee ihan päin. Oona. Ihan. Ajattele tiimikavereitasi. Friendly working environment. Ei, mä kerroin teille siitä hienon tarinan, kuinka mä olin ollut Villellä silleen. No niin Ville, näytä vähän miten sitä Anaa pelataan. Sitten on silleen ok, sit se ottaa Ana. Vittu play of the game. Kuka siellä nyt juoksi ihan päätön kana? Mieti kaksi kertaa. Kuka se muuka? Sä oot sit omilla siilin kanssa jos tota... Hyvin menee ääni. Muuten mä kuolen tää. No nimenomaan. Perkele! Oi ei, mä kuolin. Ana assisti Anaa, kun se tappoi Anan. Mitä vittua? Asuis mä siihen, joka hyppäs tähän vai? Joo. Fuck. Kun mä en oskaa kuulla. On vielä elos. Mä ikinä muistan, että Reko on elos, kun se on niin hiljaa jossain nurkas. Niin. Se sooloilee. Niin. Onko sieltä kaikki hengis? No kun ne tappo meidät. Ehkä siis, jos ei asialle mitään, niin ne pysyy hengissä. Missä mä oon? Niin katselin vaan ympäri. Hämmentynyt pöllösiä siihen. Toi sopiva skinni sulle siis. No vittu. Niin, sä vaan pyörit jossain aina, niin kukaan ei saa tapettua. Vittu. No voi vitun seinä! Apua vaan! Vittu. Oh god. No. Ihan hirvee peli. Siis voiks mä nyt jättää tän väliin? Et. Toisia ei saa hiilaa. Okei. Okay. Koska muuten tää ei muuta ikinä. Totta. Joo, okei. Okay. Ei hiilaa. Koska ne hiilaa kuitenkin sillä passiven. Joo. Niin. No niin, kaikki vaan hiilee sen kasaan ja hakataan toisiamme. No. Näin. Oi vai. Tessa on erilainen. Se on erilainen nuori. Totta kai. Mitä sä et mua huidot siinä? Lopita! Hupsis! Tämä meinasi automaattisesti hiilaa. No vittu, me ei tästä kovin pitkään tarvitse tullakaan. Ai. Voi vittu. No tank, low team damage. Okay. No tank, no team damage. Niin, ei ollenkaan no damage. Nyt pojat, seuratko mua? Jaha. Okei. Okay. Et siinä. Speed boosta tai heal boosta tai ei saa kuin yksi kerrallaan, ok. Okei. Okay. Noni. Tää on vähän stretch, mutta... Aaaa! Tää takana. Aaaa! Hii! Apua! Moi! Ivy onkin vähän harjoitellut ton kanssa. No... Ei oo ollut muita vaihtoehtoja.
kunno, jäpä niinku yritti saada aivin sille helppona tappona. En mä sitä meinaa. Vaan että se oli yllätys, että yhtäkkiä vaan tuli puoppu. Kyllä mä tiesin, että mä oon huono oon, mutta... En mä siin mä oikeesti tarkoittanut sitä noin. Ymmärrän minä. Mäkään. Ihan vitun sekava peli. Ääni alta ei vaan mene. Jep. Ei mene, että... Ah! Mitäs vittua? Pääsin siellä. Apua. Tää on ihan hirveä. Tappakaa nyt joku. Joku. Pysty. Niin. Tää on ikuinen peli. Speedboost päälle. Karkuun. Vittu. Karkuun. Ei. Pelkuri juoksee karkuun. Pelkuri juoksee karkuun, ei vittu paras niin. Oh my god, mä oisin kuollu just. Ei kestä. Oi. Bro. Ivy on vaan niin iloinen. Nice. Ai. Ai, ihan. Hyvä. Mitä ai niin me kauduttiin vaan tossa. Niin taitaa kyllä olla mun kauppani. No minä on! Miks mä sain tän? Tää on hyvännäköistä, kun kaikki on sama. Me ryhdistelemme.